Olisiko aika päivittää koilit ilmoihin? Näillä ohjeilla sä muutat Streetekin konversiopalkeilla sun koilit ilmajousiin. Eli mittaa ensiksi sun iskaritornista tilaa ja varmista, ettei siellä ole mitään teräviä reunoja, kuten pultinkantoja tai ruuveja. Ja sitten sen jälkeen, kuten tässä kuvassa näkyy, niin mitataan iskaripatruunan paksuus sekä männän varren kiiltämäosan pituus ja paksuus ja sitten myös toi kierteiden paksuus. Kun nämä mitat on otettu, niin varmin tapa saada oikeanlainen palje on soittaa meidän asiakaspalveluun ja sieltä saat myös infon siihen, että saako tehdä sun tolppaa edes vaihdettua sitä paljetta. Sillä kuten tässä kuvassa, niin jotkut yläpäät on sellaisia, että niiden kanssa ei pysty asentamaan niitä. Meidän asiakaspalvelun porukan kanssa te pystytte mahdollisesti katsoa, että olisiko siellä joku toinen ratkaisu. Ja sitten kun päästään tästä hommasta eteenpäin ja ne palkeet vihdoin saapuu sun ovelle, niin asennus alkaa koilien purkamisella. Eli kun sä oot saanut purettu koilit, niin sen jälkeen poista tyyppitarra tuosta iskaripatruunan juuresta ja puhdista se huolellisesti, jotta se palje tiivistyy oikein. Ja siinä palkeessa on paris kohtaa tiivisteitä, niin rasvaa nää huolellisesti, niin se tiivistyy kunnolla. Jees, sit pyörität palje paikalle ja katso, ettei se säätörengas ole siinä tiellä ja varmista, että se kiertyy varmasti pohjaan asti. Sitten kun se palje on pyöritetty paikalle ja se on tiivisti siellä, niin sen jälkeen ton palkeen ja iskarilautasen väliin me tarvitaan semmonen tasainen holkki, jotta se palje ei hajoa. Tämmöisen sä saat tilattua meiltä, tai sit sä voit muokata koneistamalla tai rälläköimään se siitä sun vanhasta koilista, jos sellainen vaan löytyy. Eri koileissa voi olla vähän erilaisia, tai sit niitä ei ole ollenkaan, ja jos sä oot yhtään epävarma siitä, niin oo yhteydessä asiakaspalveluun, niin sieltä autetaan kyllä. Nyt kun se sun holkki on kunnossa, niin nyt sä voit kasata tolpan loppuun. Ja tähän sä tarvit varmaan friendiä, eli paina se yläpää tasaisesta alas kaverin kanssa, tai sit pistää ruuvipenkkiin, jotta se tiivisti asettuu oikein, ja sit sen jälkeen kiinnitä käsin se yläpään mutteri, ja sen jälkeen sä voit varmistaa sen ampumalla kiinni. Jees, näin on yksi tolppa valmis, sit enää loput.